Tämä on kysymys, joka tuli verkosta. Ja tämä on omistettu Anna Kaasiselle. Annalla oli tämmöinen kysymys, että mitä tehdä, kun yrityksen sijoitus putoo Googlessa koko ajan? Se on hyvä kysymys. Ja mä ajattelin tässä antaa muutaman vinkin. Ja ensimmäinen asia on se, että pitäisi pohtia, että miksi näin on. Julkaiseeko joku sinne jotakin, eli tuleeko sinne kilpailua? Onko sivusto jäänyt vanhaksi, se teknisesti ei enää toimi? Onko se termi, jota haetaan, niin onko se relevanttiusaste niin kuin laskenut, se ei enää kiinnosta, on tullut muita termejä, erilaisia asioita. Eli tarvitset analytiikkaa, ensimmäinen asia siihen, jotta se ymmärrät, että miksi jotain asiaa tapahtuu. Ja sitten seuraava vaihe on se, että sun pitäisi määritellä se positio, missä sä haluat olla. Ja sen jälkeen kolmas asia on rakentaa siihen sisällöntuotantosuunnitelma, jolla sä alat julkaisemaan sisältöä pikkuhiljaa. Ja tämä maailma menee suurin piirtein näin, että ensimmäinen osa siinä Google Natural Search-puolella, niin saa semmoinen 3-40% kaikesta huomiosta, kaikesta klikistä. Se kakkonen saa sitten semmoinen 2-30% suurin piirtein. Ja sitten 10-20% se saa se seuraava. Eli tämä koko jengi siinä, se 1, 2 ja 3 nappaa semmoinen 7-80% siitä kokonaishuomiosta, jota on saatavilla. Mainonta ei ole niin tehokasta. Vaikka sä olisit ykkösen siellä mainontaa, mutta kun me nähdään siinä mainos, me skipataan se ja mennään sitten niinku eteenpäin. Ja ainoa tapa sun varmistuu siihen, että sä kirjoitat siihen sisältöön. Kirjoitat sen verran paljon, optimoit, kirjoitat, niitä on tuhansia, katot Googlesta, se on hyvä paikka. Maailmassa on yksi saitti maailmassa, joka kertoo sulle kaiken ja se on niin kuin Google. Joo. Mutta se suuri epäonnistuminen siinä ei ole se teknologia, ei ole se, että sä palkkaat jonkun Besserwisser SEO-konsultin, joka kertoo sulle näsäviisaita asioita ja kertoo sulle, puhuu se teksti, jota ei ymmärretä, toimittaa raportteja myöhässä. Vähän sarkasmia oikeasti, mutta kun sitä näkee nyt niin paljon, että se tuntuu olevan vähän niin kuin huijareiden valtakunta toi Google-konsulttien maailma. Koska jos et sä näy Googlessa, niin sitten mitä sä teet sillä konsultillakaan. Mutta se ongelma on siinä, että sä et julkaise sitä sisältöä. Eli pitäisi taas tehdä, eikö niin? Tehdä, get shit done, se on tärkeä ohje. Eli julkaiset niitä artikkeleita. Katot, että nyt ainakin siellä otsikossa on se hakusana, eikö niin? Ja siinä URLissa on se hakusana. Ja sitten Google ajattelee sen vielä tosi yksinkertaisesti, että sun pitää olla tosi spesifi. Vastaat siihen kysymykseen. Oleellinen juttu siinä sisällöntuotannossa ei ole kirjoittaa hakukonetta varten, vaan kirjoittaa sitä ihmistä varten. Kato, se on se ihminen, joka kysyy, ei se kone, ei sillä koneella mitään. Se on vaan viestin välittäjä. Ja se välittää sitä viestiä, jonka se kokee kaikkien niin kuin tieteen ja taiteen lajien mukaan, algoritmin mukaan olevan relevanttia sille ihmiselle. Sä et voi optimoida sisältöä, jota sä et tuota. Lähdetään siitä. Eli Anna, tehkää sitä sisältöä, niin eiköhän rupea tapahtua. 25. päivä huhtikuuta Digital Sales Day. Tuu mukaan koko päivä digitaalista myyntiä, markkinointia, vastauskysymykseen, kuinka sä nivot yhteen myynnin ja markkinoinnin prosessin digitaalisesti ja menestyt siinä. Tuu mukaan, linkki löytyy tästä.